Terve! Tällä kertaa mä olenkin lähdössä pyörälenkille. Eletään huhtikuun 11. päivää ja nyt on tämän kevään kolmas pyörälenkki ja tarkoitus on lähteä tosiaan tuonne mun mökille ajelemaan ja katsotaan mitä sieltä reitin varrelta sitten löytyykään. Matkaa ehkä sinne reilu 40. Matkamittarin nollaus tässä. Katsottavaa tästä sykemittarista, minkälaisilla jutuilla tässä tulee mentyä. Eli nyt on kepsi päällä ja sykemittari toimii, niin sekin antaa vähän tietoa tästä päivästä. Nyt se sitten matka tästä alkaa. Mä muistan vuosien takaa jo sellaisen neuvon, että ensimmäinen tonni keväällä kannattaa polkea ihan vaan sillä lailla, että hakee tätä pyöritystä. Ja sillä lailla, ettei yritäkään mitään kovempaa lenkkiä. Eli tänään on tällainen pyörittelylenkki tulossa. Näyttää, että kaunis kevätilma on saanut porukkaa myöskin liikkeelle tänne niin pyörillä kuin jalkaisinkin. Mikäs se mukavampaa. Lämpötila on pikkasen alle 10 astetta. Tässä kun poljetaan myötätuuleen. Ensimmäinen ylämäki tässä. Meidän sitten olla rauhallisella tiellä, mutta kyllä täälläkin autoja vaan menee. Se on vanha sääntö, että usein ylämäkeä seuraa alamäkiä. Niin myöskin tässä. Vähän on kuoppia vaan tiessä. No niin, ja lähdettiin tänne taas mäkeä ylöspäin polkemaan. Aurinkokin meni tossa pilveen. Ei se mitään haittaa sivun myötä. Niin. Tää on sellainen mäki, jota mä usein käytän harjoituksissa niin kuin tämmöisenä ylämäkivetoharjoitteluna. Eilen tuli tehty 40 minuutin juoksuharjoitus, josta puoli tuntia niin meni kovalla sykkeellä. Et täytyy välillä näitä koviakin harjoituksia tehdä juosten. Ja minä kun kuvittelin, että tää tie on semmonen rauhallinen polke, mutta aikamoinen liikenne tässä kuitenkin on. Ja tästä kohtaa käännyn sit kohti Nuppulinnaa. Näin mukavasti tää pyörä kulkee tänään, ei ois uskonut. Viime vuonna en ihan tähän aikaan vielä näin olla pyörälenkillä. Se mikä on aika mielenkiintoista kans havaita on toi moikkaamiskäytäntö, mikä tässä meillä pyöräilijoilla on. Toiset moikkaa ja vastaa moikkaukseen, mutta toiset ei ole näkevinä. Onko näitä vanhan liiton miehiä sitten, joka on tottunut moikkailemaan. Kun mä ekan kerran lähdin tänä kevyenä fillarilla lenkille, niin tuntui, että satula on aivan liian korkealla. Ja kuinka ollakaan sitten, kun mittailin sitä vähän niin kuin ton Inseamin kautta ja se näytti, että se olisi ollut melkein 2 senttiä liian korkealla. Ja nyt kun mä se olen laskenut reilun sentin alaspäin, niin tuntuu huomattavasti paremmalta. Mutta mikä se sitten, että mä viime syksynä olisin nostanut sen liian korkealle, eikä se tuntunut silloin huonolta, niin kumma juttu. Ei pitäisi näiden kanssa oikein säädellä, mutta aika säätöhän tää aina välillä on. No, ei toikaan kaveri paljon moikkailla, mutta jokunen auto silloin tällä ja jokunen pyöräilijä tulee sitä aina vastaan myöskin. Tässä on sillä kiva poliskella ja meillä on 15 kilsaa takana. Tässä kun sitä miettii noita tulevan kesän tavoitteita, niin pyöräilyn osalta niin tuntuu vähän sillä lailla hassulta, että ei kauheasti esimerkiksi tempokisoja näytä olevan kalenterissa, mutta varmaan niitä muutama tulee ajettua kuitenkin.
kiva kokeilla, niin tässä iässä vielä pystyy niinku, minkälaisia tuloksia ja miten kunto on säilynyt tai no se tavoite ainakin, että se olisi säilynyt. Kierroksen tempo 76 kilsaa. Suuntaan siis Jokelaan. Katsotaan. Tässä on vähän hiekkaa jopa tällä kevyen liikenteen väylällä. Nyt tullaan sitten Jokelaan. Tuossa Jokelan viitto ja 21,5 kilsaa takana. Tässä edessä onkin sitten Jokelan keskus, josta sitten käännetään kohti Ridasjärveä. Sen huomaa sen eilisen lumimyräkän jäljiltä, että täällä on vielä laikoin niin tiet märkiä ja luntakin tai sohjoa tuossa tien molemmin puolin. Oli ihan se aikamoinen lumimyräkkä tosiaan ei. No tänään on tällainen keli ja tällaisessa kelissä on kiva ajalla. Tässä tullaan sitten Kellokosken risteykseen. Tämä on vaarallinen paikka pyöräilijä, jos tulla tuolta oikealta. Tuo aita suojaa hyvin näkyvyyden tälle kevyen liikenteen väylälle. No, saa nähdä mitä tänä keväänä sitten tulee tämän kaluston suhteen tehtyä. Jotain voisi tehdä, vaan tämä jo muutaman vuoden vanha pyörä mulla alla. Tässä sitten vaan mennään kohti Ridasjärveä. Tuossa tullaan Palopurron risteykseen, mutta ei mennä sinne vaan lähdetään tuonne ylös mäkeen. Tosiaan Palopurro 6 ja tuossa näyttää lukevan Ridasjärvi 8. Tässä kun tätä ylämäkeä polkee, niin tulee mieleen se, että jos päivittäis kiekot tosiaan tänä kesänä, niin vois siinä ehkä säästää kiekkojen painossa joku, ehkä vaikka nyt yhteensä 100 grammaa, mutta selviäisinkö mä halvemmalla sillä lailla, että itse painostani ottaisin kilon verran pois. Tätä voisi tässä pohdiskella matkan aikana. Asemalla hyvinkään, mutta suoraan mennään sitten Ridasjärvelle. Näin tämä matka on tässä edennyt. Ihan mukavasti. Nyt alkaa meneen pilveen. Nyt tuli tosiaan sellainen jännä tunne. Ihan kuin olisi Majorkalla polkemassa, vaikka no tähän vuoden aikaan siellä pitäisikin olla polkemassa. Mutta nyt vaikka täällä on sanotaan nyt vähän alle 10 astetta lämmintä, mutta jotenkin tämä myötätuuli auringonpaiste tekee sellaisen kivan fillarointifiiliksen tässä. Tässä lukee Ridasjärvi, eli nyt saavuttiin sitten Ridasjärvelle tässä. Liikenteen väylä, mutta se on niin hiekkanen, että ei sinne viitti kyllä mennä. Ja tuossa tuo Ridasjärvi näkyy vasemmalla. Kauppa oli kyleis ja nyt näyttää, että ne pistää piiloon näitä mainoksia, mitä siinä on ollut. Kyllä sitä huomaa, että ei ole niin kuin paljon tullut istuttua viime aikoina pyörän satulassa. Että kyllä se tunnin kestää, mutta sitten alkaa tuntua, että vielä on totuttelemista. Ei se mitään. Näillä mennään tällä kertaa. Reilu vuosi sitten tässä oli poliisipartio pysäyttämässä porukkaa, eli silloin kun oli Uudenmaan alueen sulku tämän koronan takia. Ja se oli aika jännä, terhakka naispoliisi kysymässä, että minne matka. No tietysti oltiin mökille matkalla. Huomaa, että aika paljon täällä on niinku korjausvelkaa ja sitä, että pitäisi vähän niinku näihinkin pienempiin teiden kunnossapitoon kiinnittää huomiota.
mutta tällä kertaa mennään näillä tiellä mitä on. Tämä päivä on ollut mukava pyöräilypäivä kyllä tässä, että se mikä tässä on ollut mukavaa myöskin, niin mulla on ollut koko aika myötätuuli tai sivumyötänä tässä, että sillä lailla tekee tästä rattosa mennä eteenpäin. Ehkä tämä lepposuus tässä ajaessa on tuonut mieleen sen keväiset majorkaaleirit tai syksyiset majorkaaleirit. Tänään on ollut tämän kevään paras pyöräilypäivä ehdottomasti. Pitkä matka sitten, mistä alkaa se vajaan parikinsa mökkitienpätkä, että kohta sitä ollaan perillä. Tuolla se jo Sykärijärvi näkyy kaukana oikealla auringonpaisteessa. Tullaan Kanta-Hämeen puolelle eli Hausjärven puolelle ja tuosta aivan kohta niin mä käyn oikealle. Tästä lähtee sitten tää parikinsan pätkä tätä mökkitietä ja tää on kyllä soratietä. Ja tää on aika huonossa kunnossa. Täytyypä katsoa ja mennä varoen tätä tietä. Tää on aika kurrastakin vielä, tällä kertaa näyttää olevan. Kyllä tässä on luntakin molemmin puolin vielä tietää, että ei se talvi niin kaukana ole tosiaankaan. Nyt mä oon päässyt tänne meidän möksän pihalle ja ihan mukava lenkki tuli ajettua. Keskisyke jossain tuolla 115 kieppeillä ja polarin mukaan tää oli semmonen perusharjoitus pitkä, eli tällaisia perusharjoituksia tietysti kannattaa tehdä ja niin kuin tuossa matkan varrellakin sanoin, niin sitä kannattaa hakea sitä pyöritystä, se ensimmäinen 1000 kilometriä. Toisaalta se fiilis, mikä tänään oli, niin se oli todella mahtava mulla. Ensi viikolla sitten on jälleen uudet videot, uudet aiheet, niin pysyppä kanavalla, nähdään silloin viikon päästä, eikun moikka moi!